Moikka kaikki, hei. Tää mun rakas sohva, tää on kulkenut mun elämässä 80-luvulta asti. Tässä on niin montaa herkkää hetkeä vietetty ja tälle. Mä kuulin, että tän saa kuntoon ja tähän saa vähän uutta ehtoa ja ehostusta ja tän elämää voi jatkaa, kun tää on tää sohva. Marko Reparsinkin vihaama, se on niin sydämetön ihminen, kun se haluaa tästä mun hyvin palvelleesta sohvasta eroa. Aatelkaa, minkälaisia sydämettömiä ihmisiä tää on maapallo täys. Siis mun rakasta sohvaa vihataan, Marko Repairs vihaa mun rakasta sohvaa niin paljon, että se haluaisi tän tuhota. Tällaista todellakaan ei mikään niinku uskovainen mies ei olisi kyllä valmis tekemään. Et se ymmärtäisi kuitenkin sen, että tässä on ollut sellainen tunnelataus tässä sohvassa, että sitä ei monikaan edes ymmärrä. Tässä on niin monta herkkää hetkeä vietetty ja tosiaan tämän äärellä on, no ei nyt ehkä ihan kaikkea kannata mennä sanomaan niin, mutta on ollut ihan hyvä olla. Ja kuitenkin pitkän matkaa kulkenut tässä elämän monissa karikkoisissa koukeroissa, niin mä oon niin iloinen tämän kaverin puolesta, että tää voi hyvin ja tällä on niinku ihmiset välittää tästä, että kaikki ei ole sellaisia niinku vihaajia, sydämettömiä, mitkä haluaisi mun parhaasta kaverista vähän. Se on, kilometrit näkyy, ajetut kilsat näkyy, mutta onneksi suurin osa ihmisistä ymmärtää sen, että tää sohva on osa Pasi Viherhoa ja tää on niin hieno sohva, kuulkaa, kun olla ja osaa. Että te, kuulkaa, voi ymmärtää, mutta onneksi mun sohvalle on saatavissa apua. Se on helpottava tieto.